Se oli semmonen ja nyt tulisi ehkä jonkinlainen. Mikäs se oli vittu? Joo. Mikko! Joo. Oi Janne valipää! Vittu, mikä pitkä matka kotiin, joo. Mikko, sä selvisit tänne. Maali! Mutta et kuitenkaan selvit. Joo, kai se jotenkin meni. Otiks ne? Vähän. Tässä Veikko! Hyvä Veikko! Antaa mennä vaan. Nyt on. Saalo menee älä huuda! Laita nätisti! Joo. Pitää kokeilla. Onks siinä Juli Konesinen kaverit paikalla? Mitä? Juli Konesinen kaverit! Joo. Helppoa elämä. Likan sisä ja koira. Joo, seuraan nakki.